vaan kaikille. Täällä sitä ollaan Mieraslompolon kohdalta lähdössä Kaltoaivin erämaahan. 4 päivää edessä. Yksin vaeltamista. Katsotaan mitä tulee. Ajattelin vähän jotain omia mietteitä tässä matkan varrella kuvailla ja vähän maisemia. Ei muuta kuin matkaan tonne päin. Se on moro. No niin, matkaan on päästy ja kohta tulee jo 5 kilometriä täyteen, mitä on kävelty. Ja täytyy sanoa, että toi alkumatka on ollut aikamoista mielialan vaihtelua. Että sitä ylämäkeä kun lähdettiin tuosta autolta kävelemään, niin 1,5 kilometriä ainakin oli ylämäkeä ja aikamoista kivikkoa. Mutta eipä siinä. Vähän ylemmäs kun päästiin, niin alkoi mieli muuttumaan. Ja sitten jo jossain vaiheessa taas tuntui siltä, että tämähän on todella hienoa, että täällä on niin hienoa olla yksinään nyt ja ihan rauhassa ja hyvät ilmatkin vielä ainakin tähän alkuun tuli, että ei ole vettä satanut vaikka pilvistä onkin. Että tästä on hyvä jatkaa. No niin, tervehdys. Alkuperäinen suunnitelma oli olla yötä tuolla Vudnejärven rannassa, mutta siinä vaiheessa vielä sen verran hyvin jalat jaksoi, että jatkettiin matkaa vielä tänne Vajimusjärven rantaan, joka näkyy tuolla taustalla. Eli pieni matka vielä ja sitten telttaa pystyy ja iltapala. Leiri pystyssä. Ei muuta kuin iltapalaa ja makupussi ja odottelee huomista. No niin, ensimmäinen päivä takana ja ensimmäinen yö edessä. Teltta on pystyssä ja kaikki kunnossa. Olipahan kyllä päivä. Alku oli vähän haastavaa mutta sitten alkoi kyllä jalka toimimaan ja meni ihan mukavasti, että pääsi tänne tosiaan vähän pidemmällekin, mitä oli alkuun suunnitellut. Ja täytyy sanoa, että kyllä tää kameralle juttelu on kanssa vähän tämmöistä pientä terapiaa tässä samalla, että tuli täällä jotenkin tossa vielä kävellessä meni ihan mukavasti, mutta sitten tänne leiripaikalle kun pääsin, niin iski jotenkin vastaan, että täällä on kyllä aika yksinään tällä hetkellä, että kaukaa kotoa. Että täytyy sanoa, että on kyllä aika kova koti-ikävä ja ikävä perhettä, joka on tuolla aika kaukana tällä hetkellä. Mutta kyllä tää tästä. Kello alkaa olemaan kohta 9, että ei ole paljon vielä, mutta hyvä mennä ajoissa nukkumaan, niin ehkä pääsee ajoissa hereillekin. Huomenna on reissun pisin päivä. Arviolta jotain 26 kilometriä varmaan, ja ainakin jos sinne Yläpulmankijärven rantaa Adolfin kammille asti pääsee. Mutta pitkä päivähän siinä on aikaa kävellä. Eikä pitäisi olla kovaa kiirettäkään, että ehtii pitää taukoja ja syödä hyvin matkan varrella. Mutta katsotaan mitä se huominen tuo tullessa. Aamulla sitten uusi päivä ja matka jatkuu. Ei muuta kuin hyvää yötä.
Tuossa alkaa pikkuhiljaa olemaan sitä maisemaa, mitä seuraavat pari päivää tulee käveltyä. Eli puita ei paljon näy. Noi viimeisetkin puut tosta vielä häviää, kun vähän noustaan tonne ylemmäs. No niin, terve vaan. Täällä sitä mennään toisena päivänä jo pitkällä. Tähän Buksajärven suunnille on selvinnyt jo tänään useampi kilometri takana ja poroerotusaita pitäisi tässä jossain olla lähellä ja täältä löytyikin tämmönen poromiesten ja naisten melkeinpä kylä. Rakennuksia on useampiakin. Katsotaan, jos täältä löytyisi jostain joku hyvä terassi tai joku muu paikka, missä laittaisi lounaan tulemaan. Sen jälkeen matka jatkuu. No ei nyt tullutkaan jäätyä sit kuitenkaan siihen poromiesten kämpille, että siinä nyt ei niin hienoa terassia näyttänyt olevan ja näytti olevan aika huonossa kunnossa ne kaikki mökit ja muutenkaan ei ollut oikein mukava paikka jäädä syömään, niin jatkoin vielä vähän matkaa tämmösen pienen Tunturilammen rantaan ja tässähän on hyvä paikka keitellä lounas. Tuolla se onkin jo tekeytymässä, että kohta pääsen jo syömään. Nyt oli lounaaksi tosiaan vuorossa tämmönen itse kuivattu ruoka, että siellä on kaikenlaista. Tää oli niinku kebab-kuskus niminen ruoka, että täällä on kesäkurpitsaa ja sit siellä on tomaattia ja kebab-lihan tilalla me ollaan seitania. Ja ne kaikki tosiaan tuli itse kuivailtua kotona ja sitten sinne vielä päälle toi kuskus, jossa oli seassa oli vähän seessamin siemeniä ja mausteita. Ihan toimiva setti. En tiedä onko noin mausteet ihan omaa lempparia, mutta kyllä sitä ihan syö varsinkin täällä ulkona. Vaikka jostain syystä ei ole kyllä ruokahalu ollut vielä ainakaan tässä vaiheessa reissua mitenkään kummonen, mutta kyllä se ruoan saa silti ihan alas menevään mukavasti. Morjesta. Vuorboaivin huipulle on päästy, eli korkein kohta tällä reissulla. Ei ollut ihan helppo pätkä tänäänkään, että ja vielä olisi jonkun verran matkaa, jos meinataan sinne Adolfin kammille asti päästä. Tuossa yksi vaeltaja on tänään tullut vastaan. Hän oli kuulemma tullut justiin sieltä Adolfin kammilta. Kehu kyllä niin paljon sitä paikkaa, että sai itekin vähän virtaa siitä, että eiköhän me sinne yritetä nyt mennä, vaikka pitkä päivä tänään onkin. Kuulemma se on semmonen keidas täällä muun maiseman keskellä, eli kuten tästäkin näkyy, niin tällaista maisemaa täällä on useampi päivä nyt kuljetaan. Mutta palataan mahdollisesti, jos selvitään sinne Adolfin kammille. No niin, tänne Adolfin kammille on selvitty ja täällä on tosiaan yksi tämän alueen nähtävyyksistä, eli tämmönen aika hieno putous.
tää päivä tosiaan oli vähän rankka, ehkä turhankin rankka. Varsinkin tää loppupätkä oli aika kova, kun tosta siitä MTB-reitiltä lähti tänne Adolfin kammin suuntaan. Et tännehän ei minkään näköisiä polkuja tullut, että sitä kuljettiin minkä reitin sattui löytää. Tänne tosiaan selvittiin ja kylläpähän se kannatti. Kamat on kuivumassa nyt tuo kammin sisällä vähän. Siellä oli valmiiksi jo tulet kaminassa, että siellä on pari kaverusta. Oli jo aikaisemmin kun tulin tänne, että en viitis siellä kuvailla sen enempää. Mutta huomenna matka jatkuu. No niin, terve vaan. Tulin tähän pihalle vähän kokkailemaan aamupalaa, niin saa tuolla muut vielä nukkua sisällä. Kyllä toi eilinen matka kyllä tuntuu polvissa ja nilkoissa aika mukavasti, mutta tänään on onneksi vähän lyhyempi reissu edessä. Ja tarkoitus oli tänään kävellä tonne, tai alkuperäinen tarkoitus oli tänään kävellä tonne Vuopme Galdojärven rantaan. Sinne on kanssa ainakin karttaan merkattu joku kammi, että se on ilmeisesti niin huonokuntoinen, että se on lähinnä nähtävyys vähän niin kuin se on tänne merkattukin. Että taida jättää sen välistä, niin se lyhentää sitten loppureissun matkaa ainakin tommoset 4 kilometriä varmaan. Niin käytän sen hyödyksi ja kävelen sitten vähän pidemmälle tätä varsinaista reittiä tänään. Semmonen suunnitelma tänään. Tänään on ainakin täällä ihan mukavan näköinen ilma, että katsotaan alkaako satelemaan vettä vai ei. Ainakin tälle päivälle alkuun luvattiin aika paljon vettä. Katsotaan kuinka käy. Aamu on ainakin ihan mukava ja ihan kuin aurinkokin tuolla pilvien takana jossain näyttäisi paistelemaan.
No niin, tää MTB-reitti on taas saavutettu, että ei tarvi niin tarkkaan enää karttaa ja seurailla, niin saa polkua pitkin taivalta. Tästä matka jatkuu taas sitten eteenpäin ja tonne huipulle näköjään seuraavaksi pitäisi nousta. Joltakin on rinkasta pudonnut öljytynnyri. On kyllä akeita laakeita, eikä yhtään puuta missään. Täällähän alkoi ihan aurinko paistamaan. Ekan kerran tän reissun aikana. Ja tonne huipulle sitten seuraavaksi. Tää kyllä aika erinäköistä kuin monessa muussa vaelluskohteessa, mitä Lapissa on aikaisemmin käynyt. Ja kun tuntureille kiipee, niin siellä voi näyttää tältä. Ei ole paljon puita ja näkee pitkälle, mutta täällä on samaa maastoa koko ajan. Moro moro. Alla Kalttuaivi huipulle päästy. On kyllä aika hienot näköalat nyt. Ilma vähän selkeni ja aurinkokin paistelee. Tuolla taustalla, en tiedä näkyykö kameralle, mutta tuolla taustalla näkyy noita Norjan lumihuippuisia vuoriakin. Aika kova tuuli täällä on tällä hetkellä. Ilma selkeni, niin alkoi tuulemaan aika kova.
jatkuu. Kova on tuuli, mutta aurinko paistaa eikä näytä ainakaan siltä, että alkaisi sataa vettä ihan lähiaikoina. Eli hyvä jatkaa matkaa. No niin. Aika pitkälle taas selvitty ja vähän laskeuduttiin tuolta ylhäältä, niin täytyy sanoa, että ihmeellisistä asioista voi olla onnellinen. On niin hienoa nähdä, kun täällä on puita. Ja muutenkin tää maasto muuttui heti jotenkin vähän vehreämmäksi, kun tultiin vähän alemmas tuolta ylhäältä. Sen Adolfin kammin jälkeen hän ei yhtään puuta on näkynytkään. Täällä niitä taas näkyy. Joku sähkölinjakin menee tuolla taustalla. Ei muuta kuin matka jatkuu. No niin, tänne Seitakiven läheisyyteen on selvitty, missä piti alun perin olla tää 4. ja viimeinen yö, mutta nyt sen verran hyvällä mallilla, että jäinkin tähän lounaalle ja tästä jatkuu kohta sitten matka vielä eteenpäin. Tässä oli tämmösiä poromiesten vanhoja kämppiä, niin tähän löytyi tämmönen hyvä suojaispaikka, kun on niin kauhea tuuli tänään täällä taas ollut, että tässä on ollut mukava syödä.
niin, täällä sitä mennään. Kello alkaa olemaan 5:30 ja matkaa olisi jäljellä vähän vajaa 3 kilometriä tuohon mihin olin suunnitellut tänään nyt mennä. Tänään on kyllä niin hyvin toi jalka liikkunut, että huomiselle jää enää vajaa 5 kilometriä matkaa. Ja sitten olisi tää reissu taputeltu ja suihkuun ja autolla kohti etelää. Mutta ennen sitä on vielä viimeinen telttayö edessä ja vajaa muutama kilometri sinne vielä matkaa, joten ei muuta kuin eteenpäin. Viimeisen illan kunniaksi valkosuklaan nugaa mousse. Mikä siinä on, että joka telttayö tai ilta alkaa vähän sataa vettä. Se ainoa yö kun oli kammissa, niin silloin ei tainnut koko yönä sataa yhtään vettä. Ilta ja aamu oli niin hienoja. Huomenta. Viimeinen aamu. Yöllä heräs useamman kerran ja kuunteli, kun ei tuule yhtään eikä sada yhtään. No nyt tuulee ja sataa.
No niin, ja taas mennään. Viimeistä kertaa. Piti tossa ensimmäisen 100 metrin jälkeen riisua päällimmäiset kuorivaatteet pois, kun tuli niin kuuma. Reissun hienoimmalta päivältä vaikuttaa. Vaikka aamulla vähän satelikin vettä ja oli tuulta kun heräsi. Mutta siitä se sitten selkeytyi. Hyvä ilma kävellä. Loppumatka. No niin. Reissu alkaa olemaan lopuillaan ja on kyllä ollut rankka, mutta todella hyvä reissu. Ei voi muuta sanoa. Tästä on enää 2,5 kilometriä suunnilleen sinne tuonne Nuorgami-Utsjoki-tien varteen. Mutta tuonne viereisen tunturin huipulle nousee tommonen hiekkatie, mitä on sitten vähän päälle kilometri vielä tuossa lopuksi. Niin hyvä väli tässä kuvailla loppusanat. Ja tuolla ylempänä taas tuuleekin niin kauheasti, että on pitänyt vetää kuoritakit päälle, ettei tarvitse palella siellä. Mutta eipä siinä. Hyvä jos jaksat katsoa videon loppuun ja katsotaan tuleeko vielä joskus